Mitä tuli sanottua? Minä sanoin, että sinä olet vittu homo. Ja sinä varmaan paniskelit. En minä mitään sellaista tehnyt, saatana! Kuinka sinä kehtaat väittää jotain tuollaista? Sinä varmasti panit isän kanssa. Ymmärrät selän takana. Älä höpöjä, minä olen... Älä höpöjä. Sinä... Älä nyt saatana koko ajan pänttää siinä! Sinäkin hiljaa saatanan patsa. Mitäs sanoisit, jos tunkisin tämän korin sun päähäsi? Syytä vaan yritä. No jumalauta! Nyt mä oon saanut tarpeekseni tosta pänttäämisestä! Mä heitän sut kohta patkaan! Ai sinä voi... Ja nyt saatana! No niin, lopettakaa ne kaksi nyt, homoilu. Mitä vittua? Nyt te kaksi homoilette nyt taas tässä liikaa. Mikä ihana haju! Ota tämä ja haista! Olemme nyt kohta yhdessä pilvessä! Niin, että... Onpas tämä? Tulepas haistelemaan tätä kukkaa. Tämä on niin hyvä. Joku vei multa vitun roolin, sen ääninäytteli ihan vitun paska. Horror, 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 horror. Minä olen päättänyt hiutua. Olen päättänyt hiutua. Kerro. Ruvetaan nussimaan. Mitä vittu? Mitä ihanaa hamppua. Ja nyt heitetään nämä Doomilaksovitsit helvettiin. Ja haloo, poliisiasemalla. Ei neiti, me emme osta kenkiä. Ja kuinka ja mitä helvettiä? Vai mukaan skämmäri? Ei tule kuuloonkaan. Minä en mene tuollaiseen halpaan. Niin? Kamputerassa vairu... Niin että mitä? Ei... Onko minut skämmätty? Kyllä. Oi jumalauta, tämä tuli niin yllättäen. Surullista. Ha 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 ha. Vai niin? Mitä minulle sitten käy? Että voi tehdä näin minulle? Me on sun pankkitiedot. Voi jumalauta. Ei vittu. Kaikki toivo on mennyttä. Mitä vittua? Vitun lapset, saatana, tulkaa tänne tai anna teille selkään! Anteeksi, äiti. Sorry. Puumimamma. Onko sinulla... Puumimamma, onko puumipappa Miksi kotona? sinä taas tänne tulet valittamaan? Ei meillä oli aikaa tällaisen. Mun pitää vielä rikkarohon leikata. No vittu, minä tarvitsen puumipapan apua. No niin, mitäs asiaa on Minut on poliisimestari skämmätty. mies? No voi vitun, ei maha mitään. Tää Älä... on aika paska keissi. No voi jumalauta. Ajattele nyt, minun kaikki tilitietoni on viety. Minun kaikki Vittu lopeta sähköpostini. se saatanan iniseminen, vitu. Ei nyt riitti. Joo, ei riittänytkään. Jatka vaan. Jumalauta! Älä vitsaile minun kanssani! Minut on skämmätty! Koko poliisiasema kärsii minun takiani! Voi. Ei siitä muuta. No älä nyt sinä saatana sinä! Etkö voisi ottaa minun saamaan niitä skämmereitä kiinni tai jotain edes? Tämä on kaikki niin toivotonta! Ei Oi maha hyvä luoja! mitään. Jaa, mä kuulin, että poliisi skämmittiin. Joo, hän on ihan paskana. Jaa, no se ei oo meidän ongelma. Niin, mutta kun hän on niin hottis. Se ei oo meidän ongelma. Haista paska. Hän jatkan torppuja. Kalahuli. Ja mun pitäis kohta ruokaa tehdä. Nyt tulee! Maailman menestyksen. Ei saatana, mä lähden piiloon, sä haluun nussimaan, mun pitää mennä piiloon tonne. Hei! Täällä on vitu paska. Mitä sä haluut? Mä oon niin vitu pelväs, että poliisikin mymmeli uhkas jättää sen Ei, poliisin. se ei oo meidän ongelma. Se on meidän
mikä ongelma? Haloo, mehän saatiin ne yhteen. Mehän vietiin ne niille sokkotreffeille. Niinhän se oli. Hei. No mietitään hyvä idea. Mietitään tosi hyvä idea tälle, mitä me nyt tullaan tekemään. Ja mitähän sä muka voit tehdä? Senkin vitu paska. Kerro Nuuska. Kerro minulle, kun minä haluan tietää, kun mä oon... Etkä aio ehdottaa, että me ruvemme skämmäreiksi. Aletaan kasvattaa metaa tuolla luolassa. Siellä on hyvä paikka ja sitten Eikö Meta ollut se, joka omistaa Facebookin? Ei vaan kun amfetamiini aletaan tekee tuolla luolassa. Ja sit me sytään Paroni Samediaa kaikesta. Taas täällä on taas paskaa kaikkialla. Mihin kaikki on taas lähtenyt? Pappa! Mitä? Miksi sä et puhu? Onko sulla Ai onks se pappa? Eihän sillä oo sitä vitu hattua. Voi saatana pojat. Minun hattu on kadonnut. Kuka helvetti sen vei? Nyt kyllä tulee köniä sille, kuka sen vittu vei. Ei hätää, menen tänne pöydän alle. Pappa-chan, olen jumissa. No voi helvetti taas nainen. Vittu jää mene ulos. En kestä sinua. Minä menen uhkapelaamaan meidän rahamme pois. Turpakiin nainen. Vitun homo, Minä mä menen jään ulos. tänne kotiin ryppäämään. No voi nyyhkyti. Ikinä en rakastanut sinua. Vitun homo! Meet sitten nussiin nuuskista, jos niin tykkäät siitä enemmän, perkele, saatana. No saatan ehkä mennäkin, se Twink Bussu on parempi kuin mitä sä oot ikinä tarjonnut. Mamma! Saatana ämmä. Saatkin. Mamma, mitä sinä oikein teet? Aiotteko sinä ja isä erota? Ei, mä en vaan jaksa tätä. Mä varmaan kohta pakkaan ja lähden pois. Mikäs sulla on hukassa? Onko se yhä muumipappa? Ai sori, en osaa puhua kun kadotin hattuni. Minä luulen, että olen muumipeikko jatkuvasti. Ehkä se varastettu. En tiedä, hattuni on minun se- olemukseni perusta. En Ei, ilman se hattua... No mä ymmärrän sua, mä ymmärrän hyvin. Joo, hattuni on tosi kadonnut. Näetkö No pääni? Ei ole ainakin- hattua. No mun hattu on ainakin tallessa, sitä sä et saa ikinä. Vasta vittu. Ja mulla on hieno sulka mun hatussa. Mutta jakaminen on välittämistä. Anna se hattu välittömästi, tajua sen karkuun. Ei. No voi saatana, missä se hattu on? Nyt ämmä, annat sen hatun takas. Ai mä Mitä suutun. helvettiä, pappa? Vittu muumipeikko, mä hakkaan sua, jos sä et... Sehän on perherääkkäystä. Pääseekö mä todistaa perheväkivaltaa? Pääset todistamaan, Nuuska, voitko ne ota kamera esille? Nyt tulee turpaa. No niin, Pitääkö nyt minut aletaan hakata? Nyt muumipeikko perse esille, niin aletaan hakkaa. Äläs nyt! Ei tommosta taas jaksa taas tähän aikaan päivästä. Oi saatana, minä tulee väärin. Nipsu, tuliko sinulla? Oi vittu, mikä rapu. Oi, minä joudun. Kuinka paljon sä ryppäsit? Oi, se kyllä joi varmaan aika paljon kuulostaa. Vai tuliko sinulla housuun? Joo, paskoin ja kusin. Kaikki tuli läpi. No paska ja kusi täällä kyllä haisee, että ei siinä. No voi jumalauta, tänne tulee joku paskahousu meidän No lattialle. ihan perkele. Minäpä menen antamaan vaipat. Aivan niin! Täällä on aivan kaos käynnissä. Ja skämmerit ovat skämmänneet poliisilaitoksen. Niin, jumalauta, tämä on niinku seuraavan luokan katastrofi. No niin, hyvä perse. Saako perse tänne? Vittu sinä, saatana poliisipervo. Sinä olet No leikkihän se nyt vain oli. Minä olen niin turhautunut tällä hetkellä. Konstaapeli, hän on alle Turpa kiinni! 18. Sinulta ei kysytty mitään. minulta vietiin mun lelu. Mitä vittua? Minä ostin! Se oli kallis! Ja ne mymmeliltä vietiin kans Kyllä, lelu. voi hyvä luoja sinun kanssasi. Ei näiden skämmeritten kanssa voi yhtään elää, kun kaikki vittu skammataan. Vittu, kun minulta varastettiin mun stringit. Kato, kun mua kiinnostaa. Kato keskisormi. Nyt jumalauta, mä pidän niinku sormia ristissä.
Eihän sulla se on ristiä. Ja muuten mene sanomaan Mymmelille, että tänä iltana sitten vähän paniskellaan. Onpas sulla ihan paskanen pöytä. Milloin sä oot viimeksi pessyssä? Nää pojat kuule sätkää enää jo kerran päivässä. No sunkin pöytä on ihan paskanen. Että mitä vittua tämä on? No siis jumalauta, kyllä tämmönen taloudenhoito on niinku ihan... Siis ei jumalauta teidän kanssanne. Mitä tuo oli? No sinä hoet tuota jumalautaa aika paljon, se on häiritsevää. Voi teidän kanssanne. Ja tämäkin pata. Ja tämäkin pata on ihan paskanen. Joo, no mä en oo pessyt sitä pari viikkoa. Nyt, että mitä oli? Joo, mä en oo pessyt sitä pari viikkoa, että pitäis varmaan pestä jossain kohtaa. Tähänkö sinä mälläsit? No joo, saatan vähän. No, turpa kiinni, Nipsu, minä en kysynyt sulta yhtään. No taisit kysyä. Eli ole sinä hiljaa. Ai niin, niinhän minä taisinkin kysyä. Nyt minä tungen tämän lasin sinun korvahan. No oi, entä älä, katoako siellä vaikkua, kiitos. Kato vähän lähempää. Ei tarvii. Kiitos hyvistä panoista. Ai, ole hyvä. Tähän seuraava kerran. Ei sinä, poliisi! Mä näin muuten kääriän kaupassa! Niitä mikä oli? Pikkumyy kertoo nähneensä kääriän kaupassa. Ja tällä näyttää olevan outo yhteys näihin skämmereihin. Voiko olla niin? Nyt turva kiinni! Hiljaa ja minä tässä heiluttelen käsiä kuin mikäkin retardi. Mutta nyt minun on pakko kysyä teiltä. Oletteko nähneet kääriän kaupassa? Kyllä minä muistaakseni hänet näin pari viikkoa sitten. Mutta ei siitä sen enempää. Jaha, ja mitenkäs Muikkunen? Mä en edes tiedä kuka kääriä on, niin kertoo, voitteko vähän sivistää mua sen suhteen? Mä vaan sota huulia. Mitä? Ette tiedä kuka kääriä on? Tiedättekö te kuka kääriä on? Ei oo kääriä, on vihermies. Ei jumalauta näitten ihmisten kanssa. Hetkinen. Tämä vaikuttaa, koska te ette ilmeisesti tunne kääriää. Minun on itse henkilökohtaisesti mentävä tapaamaan kääriän äitiä. Kyllä vain kääriän äitiä. Kääriän äiti on ainoa, joka voi auttaa meitä tässä asiassa. Nyt jumalauta! Kun mykätkin ihmiset pistää mulle vastaan, ei sitten mennä tapaamaan kääriän äitiä. Siinä tapauksessa minun on itse mentävä tapaamaan sitä keikkapomoa, joka järjestää kääriälle keikkoja. Minä hommaan itselleni keikkaliput kääriän keikalle. Dum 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 dum. Puhtio. Nyt nainen, mä tiedän, että sulla on kääriän liput siellä. Voisiks mä saada ainakin 3 kappaletta niitä? Mä haluan käydä 3 kertaa sen keikalla. Hyi helvetti! Mitä vittua sinä haluat? Mitä teet pihallani? Haluan kääriän lippuja. Mitäs sitten? Paljonko rahaa sinulla on mukana? Vai haluatko luonnossa maksaa? 20. Siinä kaikki. Eihän 20 mitään saa. No Paitsi hyvä. jos sinä haluat loputtua maksaa hyvä. luonnossa. No hyvä on. Hyvä on maksaa. Hyvä on minä maksaa luonnossa. Täydellistä. Mihin kellon aikaan sinulle käy? Voisimmeko tehdä se jo heti? Olet jo niin kiireinen nuori poika, hä? Selvä. Katsomme sitten milloin. Minulla on tämä vihannessoppa kesken. Keitetäänkö kahvia vai ruvetaanko panemaan saman tien? Ei saatana! Minua ei tunneta Mitä kokkauksesta. vittua se siellä tekee? Mitä helvettiä siellä oikein tapahtuu tällä hetkellä? En minä tiedä. No niin, oliko hyvät? No, näyttää siltä, että minulle tuli vähän mälliä lattialle. Joka paikka on ihan mällissä. No niin, vedepä siitä. Saatte liput täältä. No niin, katsotaanpas. Onko teillä salainen kondomivarasto? Ei siellä niitä lippujen pitäisi olla. Vai niin? Harrastimmeko me siis sukupuoliyhdyntää ilman suojausta? Ehkä.
Mutta onneksi minulla ei ole koronaa. Kaikki mä oon positiivisena. Että Voi hyi, onko minä saanut nyt HIV? Ei saatana, tuollaiselta vanhalta kurpalta. Tervetuloa lapsosen, mitä te haluatte? Hei poliisisetä, me tiedetään missä ne skämmerit on. Ne on tuolla rannalla luolassa. Mitä? Skämmerit? Siellä? Siellä ne skämmerit on. Ne on vienyt kaiken meiltä ja aiheuttanut kaikki meidän ongelmat. Vai niin? Ja niitä on kaikki... Ei saatana! Mitä... Minä voin tulla auttamaan teitä. Ja minä olen tuhlannut täällä aikani paneskelemaan tuollaista vanhaa syylästä kurppaa. No siinä tapauksessa me lähdemme pidättämään skämmereitä ja tämä nainen saa jäädä kotiin. Haluatteko vielä vihanneskeittoa? Joo, niin siitä keitosta. Niin, ei sitten tarvitse ottaa, jos ette vittua halua. No minä jo maistoin sitä ja se maistuu kyllä ihan paskalle. No haista vittu. No kyllä mä nyt tiedän, että se pano ei ollut ehkä paras mahdollinen, mutta... Lähde vittuun. No itse asiassa... ai saatana! Mitä vittua sinä teit minun... Annoin sille pikkasen painoa. No siltä kyllä tuntuu. Ei saatana tämä kyrppäpaino. Oletko nyt tyytyväinen? Se on vihdoin isompi. Isompi kuin mun pikkuvarvas. No niin olet, mutta liikaa. Nyt minä voin käyttää tätä niinku lumiaurana. Mestari, sinä olet ihan vitun paska. Ui poltti, Vittu tämä paino. Ehkä me autetaan vähän sua. Okei, tosta, noin. Poliisisetä, nyt rauhoitu sen kanssa. Voi helvetti, mitäs nää äänet on? Siellä on ainakin 1000 Mitä kiloa vittua päässä. täällä ollaan paneskeltu? Vähän vaan pantiin. Ja täälläkö ne skämmerit asustelevat? Assu. Ja siis... Joo, kyllä siellä on se Skämmeremian paroni Sameri. Niin ja sit... No siinä tapauksessa nyt pidättämään ne! Tämä painaa. Mä täällä... Arva mikä muu painaa. Sinun persä. Siellä ne tavarat on, mutta missä on se skämmeri, joka vartioida piti? Hän on näkymätön. Tuolla hän on! Mitä sinä höpiset? Hän on näkymätön, hän on tuolla sinun edessäsi, sinä et vaan näe sitä, koska... No voi vittu! Miksi et sä kertonut minulle aiemmin? Ai saatana! Vittu tämä vitun Perkele! Saatana! No niin. No niin, onko se kiinni? Hän on kiinni. Vittu kun on läski. Niin on. Hän on hiljainen. No niin on. No siinä tapauksessa tämä skämmeri pidätetään saman tien ja heitetään telkien taakse. Oh yeah. Aika skitsofreninen poliisi on kyllä. Joo, Ei, se on vaan paroni Sameri, kun tässä kantaa, se on näkymätön mies. Tällä skämmerillä on erittäin pehmeät kämmenet. Ei Kyllä. oo ketään. Kyllä vain me saimme kiinni näkymättömän skämmerin, joka oli aiheuttanut ongelmia. Asia selvä. Niin ja sitä paitsi minun poliisilaitoksenkin asemakin on palautettu. Maine ja Asia kunnia on kunnossa. kunnossa. Joo. Ja niin poliisimestari sai sit ne liput sinne Kääriän keikalle. Ota tästä tämmönen Havaji kaulakoru, mikäli hula tyttöni. Oi kiitos. Mua! Oi kiitos. Oi pussa kättäni.